Ei muuttuu. Ei-sanalla on 6 varianttia. Minä en, sinä et, hän ei, me emme, te ette ja he eivät. 6 persoonaa. Ei ole vain 1 ei, vaan 6 eitä. Minä puhun. Minä kysyn, puhutko sinä suomea? Ei, minä en puhu. Sinä et puhu, hän ei puhu, me emme puhu, te ette puhu, he eivät puhu. Ei sana muuttuu, mutta puhu on sama. Puhu, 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 sama. Puhun, n menee pois, tulee tämä puhu. Ei sana vaihtuu, ei sana muuttuu. Syötkö sinä donnan muffinssia? Syötkö sinä donnan muffinssia? Voi voi, en syö. Donna asuu kaukana. En syö. Haluan, mutta en voi. En syö. Et syö. Hän ei syö. Me emme syö. Te ette syö. He eivät syö. Syön. N menee pois. Tulee tämä syö. Syö, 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 syö. Ei sana muuttuu. Menetkö sinä kauppaan? Menetkö sinä kauppaan? En mene. Et mene. Ei mene. Emme mene, ette mene, he eivät mene. Menen, n pois. Mene, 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 mene on sama kaikissa persoonissa. Ei sana muuttuu. Haluatko sinä lisää teetä? Haluatko sinä? Ei, minä en halua. Sinä et, hän ei, me emme, te ette, he eivät halua. Minä haluan, n menee pois. En halua. Minä en halua lisää teetä. Tarvitsetko sinä rahaa? Tarvitsetko? En tarvitse. Myös sinä et tarvitse. Hän ei tarvitse. Me emme tarvitse. Te ette tarvitse. He eivät tarvitse lisää rahaa. Minä tarvitsen n pois. Tulee tämä tarvitse. Kaikissa persoonissa sama. Tarvitse, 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 tarvitse. Ei sana muuttuu.